Ootko sä jo kuullut Nanolashin itse tehtävistä ripsien pidennyksistä? Mä tilasin tällaisen ripsien pidennysten aloituspakkauksen ja oikeesti nämä ripset pysyy 7 päivää ja näissä menee vaan 10 minuuttia, kun sä teet nää itse. Työvaiheita on 4. Ensimmäiseksi levitä bonderia, ihan ohut kerros sun ripsien juureen. Sen jälkeen kiinnitä nämä klusteriripset hellästi sun luonnollisten ripsien alle. Näin pidennyksestä tulee ihan älyttömän luonnollinen. Sulauta ripset yhteen applikaattorilla ja ihan viimeiseksi viimeistele sealerillä. Nyt sun pidennys on valmis. Sitten kun haluat irrottaa nämä ripset, niin laita niihin vaan pakkauksesta löytyvää removeria, anna vaikuttaa noin 30 sekuntia ja sen jälkeen tosi hellävaraisesti nämä tekoripset vaan lähtee sieltä omista ripsistä irti vahingoittamatta niitä. Nanolashilla löytyy suuri valikoima erilaisia kauniita ripsiä. Mä rakastuin Flirty Cat Eye malliin, Kim K Lash Lookiin. Kiinnittäminen oli oikeasti todella helppoa. Tässä meni ihan vaan noin 7 minuuttia, vertaa vielä ennen ja jälkeen. Wow!